Nyt on kulunut 1,5 vuotta siitä, kun mä kävin Tukholmassa tekemässä hiusten siirron ja vuosi siitä, kun mä oon edellisen kerran tehnyt päivitysvideon tänne YouTubeen liittyen tähän hiusten siirtoon. Ja mä ajattelin, että ehkä nyt olisi aika kertoa tuoreimpia kuulumisia myöskin täällä YouTuben puolella. Eli aloitetaan nyt katsomalla, miltä mun tukka näyttää näin 1,5 vuotta hiusten siirtoleikkauksen jälkeen, kun aika lailla lopulliset tulokset on saavutettu. Ja mä oon itse tosi tyytyväinen siihen, miltä mun hiukset nyt tässä kohtaa näyttää. Tosin viime kesänä, kun mä kävin Helsingissä leikkaamassa hiukset ihan hiusstylistilla, kannattaa käydä katsomassa toi Stevens, jos satut itse olemaan pääkaupunkiseudulla aivan huipputyyppi, niin mä ehkä itse tykkään vähän enemmän tommoista lyhyemmästä hiusmallista kuin tästä pidemmästä, mikä mulla on tällä hetkellä, ja luultavasti käyn leikkaamassa tommosen vähän lyhyemmän hiuksen tässä jossain kohtaa alkuvuodesta, kunhan pääsen tonne pääkaupunkiseudulle. Mutta sä voit kertoa tuolla alhaalla kommenteissa, mitä mieltä sä oot näistä hiusten siirtotuloksista, kun verrataan tuohon alkutilanteeseen, niin kuinka hyvät nämä tulokset on sun mielestä. Sitten nyt kun on 1,5 vuotta kulunut, niin mä pystyn aika paljon paremmin kertoa myöskin lääkityksestä ja muista hoitomuodoista, mitä mä oon käyttänyt tässä hiusten siirron jälkeen, jotta mä oon pystynyt varmistamaan, että nämä tulokset säilyy myöskin mahdollisimman pitkään. Ja mä oon käyttänyt lääkityksenä pillerimuodossa sekä finasterid- että minoxidil-lääkitystä. Ja tämä pillerimuotoinen minoxidil-lääkitys on Suomessa erityislupahakemuksen takana, joten se vaatii käytännössä nyt erikoislääkärin kirjoittamaan sulle ton hakemuksen. Mutta sitten sen jälkeen, kun sä oot saanut ton purkin, niin mulla toi purkki on kestänyt nyt jo yli 1,5 vuotta, joten ei toi mitenkään älyttömän kalliiksi tuu myöskään toi minoxidil-lääkitys. Näiden lääkitysten lisäksi mä oon käynyt PRP-hoidossa, jota suositellaan ehdottomasti viimeistään sit hiusten siirtoleikkauksen jälkeen, ja erityisesti toi ensimmäinen 0,5 vuotta kautta vuosi olisi tosi tärkeää käydä. Ja mä oon käynyt itse Monary-klinikillä, joilla on klinikka nyt täällä Turussa ja ilmeisesti myöskin pääkaupunkiseudulla, ja ollut kyllä ihan huippupaikka, voin suositella lämpimästi, mutta noi PRP-hoidot on aika kalliita, ja nyt tässä kohtaa mä itse vähän pohdin, että aiotko mä jatkossa käydä siellä sitten ehkä 0,5 vuoden välein tai vuoden välein, vai korvaisinko mä ton PRP-hoidon sitten mahdollisesti mikroneulaamalla. Mutta jos sulla on jotain muuta kysyttävää, niin kannattaa käydä katsomassa toi mun vuoden vanha video. Voi hyvinkin olla, että mä oon vastannut sun kysymykseen tuolla mun edellisellä YouTube-videolla. Tai sit sä voit kirjoittaa tänne kommentteihin, ja mä kyllä parhaini mukaan vastailen kommentteihin myös täällä YouTuben puolella. Ensi kesänä mulla tulee 2 vuotta täyteen tosta hiusten siirtoleikkauksesta, ja mä oon vähän miettinyt, että ehkä sen kunniaksi mä leikkaisin kokonaan kaikki hiukset pois ja katsottais miltä mun hiukset näyttää ihan siilinä ja miten ne lähtis siitä kasvamaan. Joten jos sua mahdollisesti kiinnostaisi nähdä tota videota, niin muista myöskin tilata tää mun YouTube-kanava, ja me nähdään viimeistään tolla videolla sitten uudestaan. Se on moikka!